sinun syöpä vaikka pieniä kiviä nyt. Nyt ei syödä mitään ainoata esinettä. Mitä? Eikö syötäisi nyt? Ei eilettäkään. Sulli ennen kämmenelläsi veden kurkku. Olkoon pussit korjasti rauhassa. Mikä on tarkoituksesi? Tehdä lukkarille kiusaa. Ei nyt syödä ennen kuin on noussut huomispäivä, verni kiehumpoja ja keittoman tuulimyllynä pyöri päälle. Mutta kiusa kius vasta kiusaa. Sille kiusalle nauraisi ukkomme aivan sutavasti. Anna hänen nauraa. Minä en syö. Ei ole tavaille jo. Kas. Minä en syö. Mutta se on minä mun ummella tuolla. Siinä istun kohta kanelmaisella postarilla. Oikein. Siellä kohta myllynämme. Minä. Aha. Mitä hulluuksia taas? Vankeudesta pois. Ymmärrys hoi. Sottimään hoikista hoi. Aha, niin juuri. Ja ymmärrys vastasi hoi. Vastasi kuin poikaan. Simeoni, koeta parastas. Hei, siivosti veljet. Mutta sanonpa, ettei ole meistä lukumieheksi. Ja sen tähden jääkööt hyvästi siinä kohdassa kaikki puuhat. Olkoon toki elämämme nuhteeton ja siivon.